kanssa, joka Wolverhampton FA Cup-ottelussa sai sitten ensimmäiset FA Cupin minuuttinsa tällä kaudella tilille. Messed up. My back's gonna be flat. I'm gonna pull up. I'm gonna extend. Viidellä kierroksella Chelsea voitti ottelu 2-0 Molyneuxlla Championshipin Wolverhampton Wanderersin stadionilla. Wolves, joka oli tässä samassa kilpailussa pudottanut itsensä Liverpoolin Anfieldille jatkosta ja Liverpool saman viikon aikana koki putoamiset Southamptonin liigacupissa ja sitten Wolvesin FA Cupin puolella. Pedro ja Diego Costa kostamaan viimeistä edellisen kilpailun. Siinä Wolves ei nähdäisi oli siinä ottelussa suht loppuun saakka mukana. Niin. Kiva hauva. Oh boy. Toinen osa 5 päivää ennen sitä Rostovin keikkaa. Bournemouthia vastaan Old Traffordilla paha pettymys ja Wolvesin tasapeli. Liiga-ottelussa ottelu, jossa rytisi oikein kunnollakin ja sanktioitakin siis kirjattiin kamppailun jälkeen myöhemmin toki. Hei, papa. Se on tullut tuomariltaan. Ibrahimovicin kosto ja kyynepää huitaessa miksi tauluun jäi näkemättä samoin se